Mä oon täällä, tuu hakee. Mä oon talolla. Noniin, mä oon tässä, mä tuun ulos. Juu. Soitamme sille. Ei tarvi. No Se on ei nyt vittu, ihan älä. pakasti. No. Mitä meidän paikat pitäis käydä kattoo? Mennään ehkä kattoo louhintaa ja sitten romuttamaan. Tai mä soitan sille mun suoraan, että missä on me tullaan nyt. Juu. Se ois vaan voinut olla täällä kaupassa. No niin, mutta Minun ei oo mun tietää. ongelma. Mitä vastaa? Ei vittu. Onko se kaupungissa? On. Nyt sille käy huonosti. Ei se ei vastaa, se tekee jotain muuta. Se on kaupungissa. Katsotaan toi louhinta, eikä se on varmaan siellä, kun se on semmonen malmikoira. Ai jaa. Täällä se yleensä tykkää olla. No niinpä. No täältähän me se napataan. Ei se kato. Ei se oo, se on Ei. pako. Ulu Jerukselle. Ei se Jaruksella on se pieni pako. Aja vaan. Kato! Kielo. Ehdotetaan, että se tulee kyytiin, ei puhuta mitään aseesta. Joo. Moro. Jerus! Haloo? Eetu. Eetu. Eikä kysy. Tuu. Löydätkö hauska juttu? Tuu Eetu, haloo! Mitä vittua se ei vastaa tai mitään. Kuulet sä? Siis sä kuulet? Mitä? Hei, onko se tulla kyyti? Me näytetään sulle nyt se yksi juttu, mitä piti näyttää. Mä vaihtelen tää yhtä Mitä vaihtelet? PS. Häh? PS. Mitä? OBS. No voitko sä nyt tulla? Mä viet tuonne Keskimaalle sun autos. Joo. Seuraan teet tää autolla. No okei, siitä vaan. No niin, aja. Come on. Ei vittu, kun se on autossa, se pääsee karkuun. Niin otetaan se Dinon bensikseltä. Joo, mut se lähtee karkuun. Ei vitus lähe. Okei. Kun mä nousen autosta ulos. Mitä? Mä nousen eka autosta ulos, vaan mun siltä vittu kumit heti. Mennään tonne taakse. Katsotaan. Mä nousen eka. Mitä se on? Rämpää torvea. Mennään äkkiä käymään tossa... Mennään äkkiä Mä käymään tossa nähdään miten te bensiksellä. menitte. Mennään käymään tossa bensiksellä tää. No, onnistuu hyvin. Sä näet, tuu kattoo, täällä on se. Tuu kattoo mikä täällä on ja kävele Joo, tonne joo, taakkeen, joo. sit mä nousen. Laita ovet lukkoon. Mäkin näytän sen sijainnin tällä. Kato, tuu tähän, tonne pääsee kävellen. Täällä on yks hullu sijainti. Noniin Jerus. Ai. Nyt sit lähtee. Sitten tuut meidän autoon. Miksi ihmeessä? Miksi? Nyt me puhutaan parista asiasta, miten sä nyt käyttäydyt.
Oota, mä pistän nopein auton pois päältä, saanko? Joo, mut jos sä lähdet karkomaan, ammun sua suoraan Enää. päähän. Ei saa laittaa. Ei sitä tarvi laittaa, noni. Noni. Sitten No. kappen puoleiselle takapenkille. Ei, Takapenkille. no me Miten tää takapenkille. lähtee sinne takapenkille? Toiselta puolelta pääsee. Me kyytiin. Noni, sit mennään Haluatko sä puhumaan nyt parista asiasta. kokoolla? Haluatko sä selittää tän kädet? Minkä? Kädet alas, ettei tuu yhden minkin. Mitä? Me ei olla sua Mä tappamassa voin tai mitään. selittää sulle. Meillä on sulle nyt semmonen asia nimeltä velka. Kato, Velka? muistatko me tehtiin Mistä? sitä puutyötä ja kaikkea muutakin ollaan tehty, niin sä oot jäänyt asioista vähän velkaa. Ja sä et ois muuten niitä halunnut Mistä asioista? maksaa, niin pitää vähän aseella kato. Mikä velka? Mistä Sä oot mulle 40, kummallekin 40 tonnia velkaa. Sä oot kussu meidän Muistatko? lankun työn. Ja, Niin, kun sä Sä oot lähdit jostain- kaupungista niin, me ja sä oot tehtiin muistakin puutyötä. asioista meille velkaa. ja sä et kuunnellut, vaikka me sanottiin, että älä lähde. Onteve, sitten toi yksi on velka on mun mielestä sen 30 tonnia. No niin, No, jos sitä nyt mä aseella katsotaan osoittaa, sitten, niin kun katsotaan sitä katsotaan sitten. Musta tuntuu, No ettei sit on kansi kohta. aseella tulla huitoa. Minne me mennään tätä äijää vähän nyt jututtaa. Ankkalammella varmaan siirtää rahat. Niin. Se on kummallekin 40 tonnia. Ai, ei oo rahaa. No sulla on nyt, sit Mä sä joudut varmaan. pakkotyö. 20 Tai sä tonnia. joudut myydä sun auto. 40 tonnia. On 20 tonnia, sori. No, Onko 10 tonni? ei kun sun on pakko maksaa se Se on 40 40 tonnia. tonnia. Mistä syystä? No siitä, että sä oot Sä kussun kusit meiltä ne niin meidän monta asiaa. lankut. Sä et Vaan kuunnellut, autoin, vaikka ei se me oo mikään sanottiin. kusemista. Mitä mä oon Sä lähit pois niin kukaan ei Sä saanut lähdit- niitä. Ja Niin, vaikka Saat me meille muista sanottiin sulle asioista monta myös velkaa. kertaa, että olet Mistä Olet asiasta? vaikka Luettelopas paikallaan. asiat, luettelopas asiat. ei niitä tarvit luetella, niitä on niin paljon. Luettelo, nyt mä haluun tietää, älä mä haluun nyt tietää. huuda siellä takapenkillä tai sit puolella. Ihan just. Voin hiujaa, mutta mä haluun tietää. Ei kun sä Sä et saat nyt tietää saa vasta sit kun sä oot tietää. saanut ne rahat. Niin. Siinä näyttää olevankin automaatti. Niinpä. Joo, 20 tonnia vain on No käteistä. 20 tonnia On kummallekin. rautaa. Sitten on Hei, semmonen ootas juttu, että nyt, nyt tuu- tuut sieltä autosta ulos. Niin nyt. Hyppäät autosta nyt. Nyt tuut tänne mun Täällä on perässä. lukossa. Ei kun se ei oo lukossa, Hyppää pääset autosta. sieltä jos se on lukossa. Siinä on vaan ulkolukko, sitten tuut No nyt. perässä niinku olis jo. Käske se tänne. Nopeesti. Ei ihan sanoin, että juokse Sitten autosta. älä juokse, kädet Mä ylös, katson kädet taskus. ylös. Minä katon, mä katon. Noniin hyvä. Mut Kädet semmonen ylös. tykki, Onko ettei hattu kannata vaan siellä? pelleillä. Otu siltä ihan kaiken. Tällä ei ole mitään. No niinkö sillä puhelin ja Ei niin. radio? Nyt sillä ei ole yhtikäs mitään. Noni. Ja nyt sun on ainoa vaihtoehto antaa ne rahat. Ja jos sulla ei ole niitä rahoja, niin me pistetään sun tekemään ne rahat. Miten? No sä joudut tehdä meille lankkua tai jotain, että me saadaan ne rahat. Me tiedetään, että sulla on ne rahat, niin Luettelepas nyt ne syyt. Sikko on tullut rahat, niin toi luettelee ihan innolla. Niin. Mekö tekee ne rahat? Vai mitäs me nyt sovitaan? ei nyt ei pelleillä. Mitäs me nyt sovitaan tää? Ei nyt herät henki, hei. Nouse ylös sieltä tai sä kuolet. Ei me voida sitä tappaa. Eikö pelkää? Nyt nouset ylös. Nyt nouset sieltä. Nyt. Herää. Sä nouset Jos mä tulla sieltä kädellä nyt. vähän tosta kokeilen, niin kyllä se varmaan siitä herää. Noniin, Kokeile herätys. pulssi. No niin. Tätä tekee. Noniin, ja sit mennään autoon. Tulet tänne. Joo. Sitten tulet. Pidä se siinä kaukana, ettei se hyppää ensimmäisenä.
Mene kauemmas. Ei kun mene vaan sä ensin. Sitten heti tulet kyytiin. Mihin me Kädet alas. laitetaanko me uimaan sitten sillalta ja katsotaan sitten myöhemmin? Niin, haluatko sä perikolta asti uida tänne? Haluatko sä nyt siirtää ne rahat vai haluatko sä uida perikon sillan puolivälistä takaisin? Se maksu on mä kyllä kaupaa. No niin, mennään se Mitä? maksu sitten tekee. No mennään tekemään. Eikö se perikohomma? Ei maksu teemme. Mitä? Tai sitten jos sulla on muuten, jos sulla on Ei, kun se konteissa maksu tulee lankkuja, niin sitten voit myös myöhemmin. maksaa sen niin. Ei. Jos sulla on Se voi kontissa maksaa rautaa tai... myös. Ei kun se ei voi maksaa, sen pitää On mulla maksaa se kontissa rahana autossa tai ollut lankku. 8 rautaa po. Niin, no joo. Se ei voi maksaa meille minä muuna kuin lankkuna tai rahana. Se ei voi Lähet maksaa tohon meille automaatille, et rautana. se nyt lähde mihinkään. Nyt tässä olisi niinku nyt chanssi, että... Mihin sulla on mennyt niin paljon sitten Tonnia rahaa? mua pelkästään on siellä tiliä, ei voi mitään. Sähän myy teille rautaa onkin 80. Annat ysille ja neloselle nyt, kummallekin 20 tonnia. Noni, mene antamaan. Mä pistin ne kaikki mun johti... Minne kun mä laitoin mun... Hetkinen. No voin me käteisenäkin ne nyt sitten ottaa, jos sä niitä johonkin laittaa. Onnekin mä oon laittanut, mitä en muista minne kaikki ne rahat mitä mulla No olisi. sit me mennään kattoon tosta autotallista. Tää Kyllä sehän siellä menee on, nyt mä niin sen vaikeaksi, että kun sä Missä et no? nyt Mitä tiedä. sä oot ostanut? Mä en muista enää. No sä joudut antaa se No, meille mitä sä oot ihan liian ostanut, saa vaikea. antaa jotain sen arvosta meille nyt. Ei se voi antaa kuin rahaa ja lankkua. No niin, Ei saa, nyt ei menee oo ihan just hermo mahdo- mulla. Saatan kohta Sitten vahingossa vaan. ampua sun, kun sä oot noin ärsyttävä. Sitten otat sieltä tallista sen auton ja katsotaan, että mitä... Että sanot, että onko sulla ne Katsotaan rahat mitä siellä vai ei. autosta löytyy. Käteinenkin kelpaa. Tää mikä auto? Se sun autos, missä on ne rahat. Ai niin mikä sen nimi oli, mä en muista. Olisiko vaikka Jugular? Joku vähän. Siellä on ne raudat, ei. Mitä muuta? Joo, mut jos sä nyt lähdet siitä ajaa, niin se kuolee. Niin, me saadaan sut kyllä kiinni. Jos sulla lähtee ensimmäisenä kumit siitä autosta, niin sä et pääse kuin ehkä tonne asti. Valmiin. Joo. Kappe osoittaa sua sitten aseella, että nyt ei kannata sitten tehdä mitään pelleilyä. Ei jää kyllä siitä paitsi, jos se lähtee tosta ajaa. Ei niin, me saadaan se kyllä kiinni. Niin, Nyt saadaan. sitten otat sen auton sieltä ja otetaan ne rahat. Nyt ei jaksa koko aikaa tässä olla. Hei, nyt pysähdyt tämä ammun. Jos mä annan luvan ampua, niin saa ampua. Sitä ei voi tilata, koska Selvä, on mennään toisessa sitten tonne paikassa. autoon, mulla on parempi idea. Tule tänne autoon nyt. Mulla on parempi idea nyt. Tuut autoon tai nyt kuolet. Nyt mennään tonne padolle. Tai sinne päin. Noni. No niin, hyvä idea. Mennään padolta alas ja ammutaan tätä ilmaa. Ei, kun mulla on nyt hyvä idea. Niin, Me jätetään tää henkiin kyllä. Me vähän annetaan sulle sellaista kidutusta. Mennään tästä vasen. Ai siltä Sitten. muuten, Tästä vasen. sillä oli taskussa bensaa. Tästä vasen. No niin, mä en tiedä Sillä oli mitä. taskussa sitten bensaa. Tässä on tää väli. Menit ohi. Tuossa on toi väli, meet siitä. Tuossa on noin, missä on noin roskikset ja noin takana. Sinne. Taakke. Ei tänne, tää on ihan Sinne aukea te paikka. Tuossa missä menette. lukee toi Tänne. kyltti, toi keltainen ja Tää. nää. Sitten. Mennään tonne. Tai ne voidaan me tähänkin jäädä. Jäädään tähän. Noni, sitten. Tule tänne näin. Noni, sitten. Mennä tohon noin polvilteen. Ja mitä mä symmään teen? Mitä mä menen symmään? Meet Tai sitten nostat G-menusta, vaan seinä sinne päin. sitten kädet yleiset ja ilmaan. omemaatiot ja sieltä niin. Saatana. Toi on ihan tarpeeksi. No niin, ja sitten katot vielä tänne päin. Otetaan yksi kuva tän kanssa, muistetaan sitten. Joo, miltä kaveri näyttää. no niin, ota musta kuva, kun mä oon tälleen. Tuus tähän, nyt menet tohon polville. Tuu vähän tänne päin. Tänne. Osaa mennä polvimme. Siellä on se pana G, yleiset emotet, ja sit siellä on Se antaudu. maski muuten lähtee, naaman täytyy. Niin, maski pois, maski. Mä oon peittää naamani. Et sä voi saa. nyt taas sä kuolet Se heti. tässä aseella. Hei. Tuu vähän tänne, vielä. Miten Siinä sen saa on hyvä, polville menemään? Sitten Sä meet meet G:stä, G-lihasta. ja sitten antaudu. G, yleiset, emootiot, antaudu. Ootas.
Noni hyvä. Noniin. Sitten otat Otas vähän musta sen kuvaa. kuva. Ei kun meikästä. Otetaan silleen, ota joku selfie, missä me kyllä molemmat. Joo. Silleen, että täältä näkyy. Miten se vaihdetaan se kamera? Se on toi hiiren rullalihas. Ota täältä toiselta puolelta, että naama näkyy kamerassa. Kuulikko? Joo. Ihan tuolta eestä. Niin sitten saadaan tämmönen hauska muisto tästä. Ei vitsi. Se on hauska muisto. Nyt oas sinä hiljaa. Ota ihan Jää tästä normikameralla. muistoa. Ei jää, kun mä ammutaan sut. Näkyyks? Ei vittu, mä otan susta vaan normisti kuvaa ja sit saatat musta. Joo, vähän näin. Mene vähän vasemmalle ja osta enemmän sitä päähän. Joo, tolleen. Tuliko hyvä? Oota. Me käy kattoo. Voidaan me tämmönenkin ottaa. Ei kun odotan nyt. Eikö tämmönen ota aika kauan? No niin, sitten otat musta, noni. Juu. Mene takas siihen polvilta, mä takas kävelin sun sinne. päin. Mä otan sillä, että näkyy hyvin tuo naama. Ehkä vähän mun pitää siirtyä vielä. Tästä. No, olisiko se sit siinä? Joo, ja sitten mennään siihen mitä meidän piti tehdä sulla alun perin. Noni, nouse seisomaan, Kape, mene vähän sivulle. Noni, alatko sä maksamaan niitä rahoja vai et? Häh? Alatko sä maksamaan niitä rahoja? Kas nyt. Maksatko sä niitä rahoja? Häh? Antais tulla Miten niitä mä voin rahoja. maksaa, jos mulla on se 20 tonnia? No sit sä maksat sen 20 tonnia. Ei, se maksaa molemmille se 40 tonnia. Niin, mut se pitää aloittaa nyt jostain, kun sille väittää, että sille rahaa saatana. Niin, osamaksuna. Niin. Nyt sä maksat meille kummallekin 10 tonnia. Sitten kun sulla on rahaa, niin se on se 40 tonnia. Ymmärrätkö? Onko selvä? Herätys! Tää vähän miet. Saatana. Nyt, Niin, sä et mieti nyt yhtään mitään. niin. Nyt me mennään tohon, tule tänne näin. Ota toi sun autos, ota toi sun auto. Liikettä. No niin, ja sitten tulet kun ollaan nyt tulos. Sitten mennään siihen automaatille. Ota se sun autos. Juu. Tänne näin. Nyt sulla on sitten kiire laittaa ne 10 tonnia kummallekin. 4 ja 5 nyt ne rahat. 10 tonnia Ei, kummallekin. 4 ja 9. Niin 4 ja 9. Noni. Otat siihen 9 10 tonnia ja 4 10 Miks mä tonnia. oon tää pelkkä 10 tonni? Mitä? Noni, sit se on vielä pahempi tila. Sä joudut pakkotyöhön, selvä. Nyt se ei maksa meille mitään, se maksaa kerralla kaiken. Noni. Se maksaa meille kerralla kaiken. Mitä me Noniin. nyt heitä? Mennään nyt pakkotyöhön sitten. Tule kyytiin, jos et sä anna nyt. Annat kaikki Okei, mä tuun rahat pois. puoliksi meille. Noni. Sit mennään. Äijä joutuu nyt pakkotyöhön nekin. Me mennään Mutta- nyt sit käskeen Hei, sä meet nyt, mitä kaikkea, oisko sulla jotain ohjeita, mitä sä voisit myydä, että saa? Niin, onko sulla jotain mitä rahan arvoista tavaraa onko? Oisko? Ei mä oon kaikki myynyt, mut mihin mä en ne rahat opittu pistän, mä en muista. No katsotaan Jos kun sä sun et oo autoja niitä vähän läpi. pistänyt. Niin, pengotaanko tuolta nyt? Nyt me pengotaan sun auto. Mä en jaksa tässä mennä, sä hukkaat nyt ihan aikaa.
Tää on meidän kallisarvosta aika siis. Tää on niinku... Mä en tee mitään On kuule. aikaa. Siis sä kulutas meidän aikaa. Kohta saadaan selville, että sulla onkin siellä 160. No sillä on. Mä tiedän. Sitten pengotaan niitä sun autojes. Noniin. Nopeesti. Saa suorittaa. Ai mitä autoja? Kaikki sun autot. Kaikki autot esille. Mistä Omalla on menet niin? sen. Mun paras auto jäi jonnekin. No Mä en ei tiedä, silloin mä otin väliä, vain sitä me ei joku tarvita. mun Sitä me ei toisesta. tarvita, me haetaan se myöhemmin. Okei, mä en edes tiedä missä se on, mutta joo. Miten se ei tiedä missä se on se auto? Häh? Ei se tiedä missä se oma auto on. Kurma vaan tässä mun. Häh? Me Ota on- nyt vaan vaikka pakun siitä. Mulla on kurma tässä. No niin, ota kurma Ota se sitten. kurma. Sitten Noniin. katot sitä konttia, että mitä Näkö siellä on. näkkii täällä sun kontilla? Pääseekö se sinne? Kato mitä siellä on vähän jotain appelstineen. Appelstineen. No sit mennään hakemaan sun kunnon auto, tule tänne. Joo, ei tuo kontis kyllä ollut hyvin Pistän tän Miten sä pois. sen näit? Häh? Miten sä näit sinne konttiin? Mitä helvettiä? Testatkaa. Sitten mennään sinne sun autolle. Sä kulutat nyt meidän aikaa ihan Siis jos sä olisit päässyt paljon helpommalle, me oltais voitu olla kaverit, jos sä olisit suorittanut tän helposti. Me tiedettiin, että sä et anna meille niitä rahoja ilman aseita. Et näköjään asetten kanssakaan, mutta joo, toi äijä. Selen sulos autosta, se kuoli. Ei vittu. Me tullaan kuule noutaan sua sairaalalta kuule ihan just. Sä nyt vittu jo oot niin vitun rasittava, saatana. Se on meillä eri kohdissa täällä. Vittu. Sairaalalle No, ottaa sitä. Joo, mennään. Miksi sä ajoit päin? No miksi sille on vyötä? Sen takia, että se vois päästä tilanteesta pois. No se ei pääse. No pääsihän se, nyt vähäksä. No, Mitä niin. vittua me tehdään tuolle jätkälle, kun ei sillä oo vittu varaa maksaa saatana. Se vaan sanoo koko ajan, että ei, mulla on 20 tonnia, ei, mulla on 10 tonnia, ei, mulla on sittenkin 5 tonnia. No niin, sillä on oikeasti ne rahat. No niin on, me pitää nyt vähän kiduttaa sitä lisää. Se on sille saare. Niin on. Mua ei kiinnosta mitä se menee tekemään. Me käydään kyllä vielä ihan varuiksi kattoo sen auto, kun ne saattaa olla siellä. Niin, mutta se ei oo... Mä en tiedä mitä se selittää. Se ei No oo mä en käyttänyt tiedä niitä itekään, mutta me videoja, nyt silti käydään se- kattoo sen auto, kun se herää tuolla. Siis se oli vaan ihan roolipelausta nyt niinku pengoin se autoa. No niinpä. Saatana, ois vaan pitänyt ampua se. Mä en tiedä millainen ääni tästä mun aseesta lähtee, niin. Vittu säesti. Miksi sä otat nää kuvat jotenkin tälleen? Mä en tiedä, mulla tuli se silleen automaattisesti. Mitä vi... Käsi, Tää on mä en paska osannut, mun kuva. kädet ei osannut tehdä yhtään mitään. Tuo on aivan paskaa. Niin on. Mennäänkö ottaa uusi? Otetaan. Tän mä laitan sen aikaiseksi taustatuoksi. Kyllä kumminkin. Joo. Laita mieluummin sen muun, se on hauskempi. No joo, mutta kun en mä vittu...
Ei oo ihan paskaa ottaa näin. Mitä? Mä en osaa. Mä en ala kuvailee mitään orjia, mä en ala kuvailee niitä. Ei ne niin hienoja ole. Nyt se on meidän taustakuva. No niin, hyvä. So good to hear from you. Don't worry. Se on vetänyt F8 kuitenkin, ei se oo enää kaukuvissa. Me jäädään tonne sen autolle sitten. Se on vetänyt F8 kuitenkin, ei se oo enää. Se on varma. Käy kattoo foorumia. Mennään sieltä, ei mulla näy. Täällä on sen auto. Jäädäänkö tänne? Rikotaan toi. Joo, pakko Sulla siinä tänne ovetkin ihan auki kun. varmaan. Niin on. Tiirikoita Ei. onko? Oh. Anna pari. Ei, mulla on vain 2. No ne riittää, mä saan sen sillä, tai mä otan mun autosta. No niin. Mä ammun täältä tän autoa. Älä ammu. Mitä helvettiä, ei sulla ollut kuin yksi. Hei nyt mennään hakemaan mun auto. Kuulitko? Juu. Ne hakee mun autosta pari tiirikkaa, viedään tää auton vähän takavarikkaa. Joo. Sehän joutuu saarille, jos se on yli lähtenyt täältä. Auto vähän johonkin joida pakkoon tai johonkin. No ei, mutta se saa sen takaisin saman tien. No niin, mutta me vedetään se ihan tahalleen ryttyy se auto nyt. No se on jo aika Mä ajellaan sillä koko paskaa. päivän, niin se ei saa sitä autoa. Ajat sä nyt? Joo, mä nyt tsekkasin noita luotia, mulla on nää 2 luotia. No mulla ei ihan hyvin. Aseessa 50 peräkamiksi. Mihin me ajetaan toi auto ja paskotaan sen? Maa En voin mä ajaa tiedä. sitä. Jos sä saat sen auki. Saan. Oi! Anna enempää ammu. Mitä? Anna enempää ammu. Minne sun korjautunut tuulilasi? Minne on korjautunut? Mihin me ajetaan tää? Meno. Otan ase. Mä en tiedä, mulla on se ajokortti. Ai tän äijä. Mitä? Ihan sama, nyt mennään viemään tää auto johonkin. Hei, pitäisikö meidän tehdä silleen, että ammutaan toi bensajuttu tosta, kun se on auto siinä vieressä? Joo. Nää sillä. Mutta sit tullaan ihan hemmetin. Niin kun mennään tohon mikä on tossa, hei tuu tänne. Tohon jutun taakse ampuu. Tuo. Joo. Venämä tähän sen auto. No, meidän pitää, kun sieltä tulee semmonen jäätävä tuulahdus siitä, niin meidän pitää Joo. oikeastaan aika kaukaa. Mä tiedän, tuu tänne vuorelle. Täällä on tää juttu. No täältä noin. Ammu sä, koska mulla ei äänen vaan mennyt. Joo. Takaa. Tänne Meillä vielä. ei käy huonosti.
No niin, tästä on hyvä. Ei kun mun aseella täältä edes osuu enää. Ei kun tästä osuu kyllä. Joo, mäkin se ampua. Eikä mä tiedä räjähtää, kun ammu saa, koska sulla on isompi ase, sulla on helpompi osua. Eikä se oo poliisi. Toi räjähdä. Niin voikohan tota se räjäyttää luodilla? Se on siinä. Sitten lähetään. Sit pois. Niin että. Otetaan kuva, otetaan sille kuva, otetaan sille kuva. Otetaan kuva. Se I. Mennään vaan. Ei mäkin ota. Joo, mennään. Viedään ase pois. Nyt on paras työ tehty. Joo. Päivä hyvä työ saatu tehtyä, niin sitten nauttia Ai koko joo. päivä. Tähänkö mulla se puusaavutus? Joo, mennään viemään mun aseet, meidän aseet. Mun pitää viedä ase kotiin. Kopia, miksi sä otat sun auton konttiin? En mä nyt sitä sinne alla laittaa. Miksi? No jos Kyllä poliisit yksi täytyy tulee. olla. Mä en aina. No mennään sitten heittää. Mäkin lähtee. Ota ase, ota ase. Ätäkkiä. Ota ase. Nopea vaan. Joo, kerkeet. Mennään heittää lankkuja. Mennään puulle. Niin, sitä mä meinaankin.